Niin, ja tosiaan tervetuloa uuden videon pariin. Tänään mä pelaan kaverin kanssa vähän Fortnitea. Tuleeko se Godzilla aina samaan paikkaan? Joo, mihinkä me lähdetään? Missä muuten juna on? Onko se juna lähtenyt? Joo, mennään sinne. Onko se juna lähtenyt? Hyvä, että tulee tuonne viereen se Godzilla. Koska on nähnyt sen kerran, että saisin tässä legit kaikki olla. Se on pidemmä. 37 kräkki. Vani. Nyt se Godzilla. Se spawnaa. Miten näyttää? Ait jäi yksi. Saaks sen tapettua? Miten se on? Jää. Joku pölli se. Mä ittäisin siihen. Mä vähän pitää pois. Mä vähän vahingossa pöllin se. Pitää käydä hokee toi jäbän raksat. Piti. Mä hokee ton raksat, mulla ei yhtään raksaa, mä pidätän medarilla. Legit Vitsi kun näistä medarissa kestää aina niin kauan. Legittää Tesla legittaa teosta, koska Ai, tässä on täällä on 4 ollut paikkaa, vasta. kun Oli ei täällä mene HP tällä autolla. No, mennään. Nyt ei ois. Hienosta vaihdetaan sitä kutsia. Se on muuten samassa paikassa taas. Täällä menee joku muukin sitten. Voisi aina tässä olla. Hei, tuo venevin. Tossa on se Godzilla. Tää muuten lagaa vähän enemmän. Tää se Godzilla tulee. Nyt se Godzilla muuten tulee. Mitä Ei ku... Mä tajusin, koska jos tuossa on portaali, nyt toi Godzilla on pelaaja. Toi Godzilla on pelaaja. Kuka pelaa? Godzilla. Se ei oo portaali. Ei mun mielestä. Ei äijä juokse tuon Godzillaan. Taavi on hiljaa sitten. Mä oon muuten ainut, joka tekee damageita. Oho. Mene pois! Mulla on 7 HP. Ja ammo on lopussa. Joo. Älkää nyt mua ampuko! Mä oon viaton. Mittarin 4. Viaton ihminen, joka haluaa vaan pelata tätä peliä. Mittasin tuon. Tuo selkään saa muuten enemmän. Siihen selkään saa. Niin muuten saakin. Jos hän tätä kristalla, tuohon häntään saa ehkä. Tuohon häntään saa eniten. Siis saat suoraan siitä jotain 2 löydä. Ei violettiin niinku. Mä käytetään Hunterin kaikki panokset. Nyt on mut loppu ammus. Tuossa on joku äijä ehkä. Jää.
vaan tää Godzilla luotottaa niin lovi. Me ei olla sitten... Lähetään vaan puskeen tätä Godzillaa. Täällä me ei olla ainoita, jotka tätä Godzillaa nyt puskee. Koska tuo ovi. Saada se medali. Meillä kyllä silti heitän varmaan eniten tähän. No en ihan ehkä. Mä oon ehkä. Me ollaan niinku niitä duoista eniten. Mä oon ehkä... Hei nyt se jää, nyt se jää! Mä tapoin sen! Nyt se jää, nyt se jää! Hyvä. Pitää vaan mennä. Mä sain sen! Saitko? Sä tapoit Joo, sen! mä itse eniten. Mut mä sain tällä lähteen siltä. Joo, no toi on varmaan joku stiili. Siis saiko sä kaiken? Joo, sain. Meidän oli jokin mitä muuta. Joo, kato. Tuu mun luo, täällä on joku äijä. Apuun. Joo, mä pidän medikittiä. Ei, Mä hittäisin varmaan eniten sen oikeesti. Joo, mä tuon. Ei, se on ihan lovi, se on ihan lovi. Mä hittäisin siihen 104. Joo, saat sen. Vähän iso pingi vaan, en pysty oikein Onko sillä korskanteen kun... Oh fuck! Onko sillä roketti? Rännää vaan. Tai ettekä hakee ne mun kortti. Rännää vaan sillä roketilla sinne. Joo, mä hakeen sen kortin. Kyllä mä nyt on onnisutkan jota. Tää on vielä ohi. Saaks mä tonne pikkasen sulta? Vitsi mun lagaa! Saaks mä jotain muuta? Saaks mä raksaa ammoa? Mene sinne sun Eikö sä otit sieltä kai? bodille. No mä annan sut sitä raksaa ja ammaa. Niin tulee Oh my days tää jäbä! Snipattiin sut. Ei vaan tää tyyppi on häkseellä pelaa. Joo, mut sä jätit tänne myyttisen aseen. Minne? No tää Näytä. mikä mulla on, niin tää sulle jäi. Sulla on invi täynnä, kato kun se jäi siihen maahan. Onks toi myyttinen? On. Tän saa sillä Sehän tekee. Godzillalta. Tekee. No sillä Se antaa sulle 2 kertaa full dashit. Kato se fiksusti. Toi tyyppi häkkää oikeesti. Tere vaan me tappaa sen. Kato nyt, näkö. Tää mun kortti on riittää mut. Se imikirjoista multa kohin. Joo. Toi on mun... Saamme ton SMG, yks se oli mulle. Jätä se tähän. Mikä on tää? Apua. Mulla on mua snipattiin. Munarilla. Joo, mulla ei yhtään ammua eikä oikein mitään muutakaan. Tää ei nyt joku juttu, mutta ei se oikein auta mitään.
Meikä tulee. Var. Joo. Mä pääsin yksi dashille pakoon. Oh. Joks tsekki. Vani. Niin isot säilyt. Jää. Kiitos. Petrus. Ei tarvitse, mä saan sen tyyn. Joo, kato kun luuvi sä oot, tää on toinen. Oh my god, mun pingi! Trupparat on isotka, niin se on tossa. Joo, siis tää pingi on niin ärsyttävä. Mä oon kattonut, mulla ei niinku olisi mitään hätää tässä, mutta mä en tiedä mistä, minkä takia mulla on noin se pingi. Mulla ei yhtäkään kertaa oo. Se ehkä johtuu tosta kotsilla, ei tosta kun se vähän lagaa täällä. Voi olla. Mulla on ihan hyvä pingi. Meikalla on joku 58 koko ajan. Tai sitten joku 200 yhtäkkiä. Se meni niinku yhtäkkiä 200. Se kestää joku pari sekkaa, sitten tippuu hiljattain alaspäin. Hei, tuolla on taas sellainen juttu, jolla saa full dashit. No, jos pääsisin sinne tän pingin takia, kun tää on mun märkäli. Et on joka Olin paikassa. No se joka hittaa damakea vähän yli niinku 1000, niin ne saa tää kai. Mä hittasin Ai, yli 1000 siihen damokeen. Saiko sä sellaista? Ainakin mä näin kun joku sinne päin spawnisi siellä. En kyllä saa. Aha. Mä en niitä tiedä mitä sain ainakin. Mä en pystyy helppiin! Joo, siis tää yhtä kräkki. Jää. Jää. Oh! Pingi! Jää. Pistä! Revää mut. Joo. Otapas se. Holda. Älä enää! Tän takia, koska mä oon niin hyvä pre-fryer. Nee. Oli aika pikkusen mankelissa juu. Voin mä ottaa, jos sä tee sillä mitään. Joo, pidä vaan, en mä sitä nyt tarvitse, mutta... Haluaisin kyllä vähän paremman pingin. Persereikä pingin oikeesti. Sori. Mut on vähän ärsyttävää. Mitä? Ikäesti! Noniin, kaipa se liikkuu. Mulla ei ikinä ollut näin paljon pinkkiä. Täällä on vihu! Joo. Oli niin laki, että mä tulin sen boksiin tosta. Tässä on niin on.
Ei klippaa äänestä, kun mä oon parempi pingi. Nää osaa pildata. Nais näille. Nais näille jäpikselle, että et voi olla värisenet vastaan just. Varma puhuu. Noniin, nice. Se oli ihan mankelissa toi jäijä. Se osas pelata sentäs. Joo, se... Hittas mä oon ainakin aika läskipumpu. No niin, mutta olisin mäkin sanonut. Mennään seuraavalle. Se on muuten top 3, se on me vastaan 1. Joo, mun pitää vetää 2 pandua vaan. Anna tuossa medaria piki. Mä tuossa medaria piki. Noin. Joo, oot käynyt tappaa sen tyypin. Joo, jos vaikka missä on. Lähetään alueella, autoilla seuraavalle alueelle. Vedän. Joo, mä vedän. Otan tuon hunterin nopeiten. Ja äijät, jotka oli sillä Godzillaa painamassa. Ellei tää seuraava mitä vikat. Juuri on paras. Mutta muuten tää on aika lailla voitto. Varos, että olisi niin palastukset. Missä se on? Löytyy. Älä V1. No toihan botti. Mä tuun. Joo, mutta tuossa on ensimmäinen ainakin sitä Godzillasta nyt Oi teille joo, se tyypit. on ainakin selvä. Sit saa